No niin, siinä olisi virheetön Z900 uusilla renkailla ja aina puhtaana pidetty joka paikasta, siis kirjaimellisesti joka paikasta. Myöskin pulloharjaa käytetty pesu. Keramisesti pinotettu muutamaan kertaan. Virheetön naarmuton lisävarusteena teline, jonka saa pois, se ei ole kaunis. Ja sitten virran ulosotto sekä tää vähän isompi pleksi, se on alkuperäinen. Ei pura virtaa, kun saa pitää kiinni talvea. Talven ja tälläkin hetkellä säilytyksessä, kuivassa, lämpimässä, turvallisessa tilassa. Niin, ja jokos mä sanoin, että mä myyn pois, koska mä tykkään ajaa mökille ja ajaa matkaa ja maantieteen, ja tää ei ole siinä parhaimmillaan.